romukeräjä. Mä kerään, mä en raskin luopua oikeastaan mistä. Se jonkunnäköinen sairaus. Että niin, sehän on voittajalla eniten lopuksi romu. Vespahan minun ensimmäinen moottoripyörä. Siinä kiehtoi se klassinen muotoilu. Seuraava moottoripyörä oli Royal Enfield vuosimallia 52. Enempi tommonen harjoitteluprojekti. Ja tavallaan sitten se Royal Enfield kirjallisuuden kautta, niin mä näin niin kuin ensimmäisen Royal Enfield Indianin. Ja siinä niin kuin rupesin niin kuin miettimään, että hei, että niin Indian. Se oli tyylikkäin moottoripyörä. Se on nopea ja se on parempi kuin Harley Davidson. Se oli rakkautta ensisilmäistä. Nimeni on Jori Toivonen. Moottoripyöräni on Indian Chief, vuosimallia 36. Etin niin kuin käsiini kaikki mahdollisen Indian moottoripyörän kirjallisuuden, mitä vaan voi saada. Kaikki lehdet, kaikki kirjat, vanhat suomalaiset autokatalogit, josta vielä 50-luvulla löytyi niin kuin Indian Chief-esitteitä esimerkiksi. Ja etsikkoaikaa, että tämä kirjallisuustutkimusta kesti varmaan 5-6 vuotta. Ja koko aikana tietysti hain Indiania. Mutta sitten 2008 Englannista löysin tämän oman Chiefini. Indian saapui Suomeen tuommoisessa vanerilaatikossa. Aivan sama maalipinta mikä nyt tällä hetkellä, mutta niin teknisesti se oli ihan romuna. Kun sä ajoit sillä, niin se olisi niin kuin ajaa traktorilla. Se niin kuin rouskutti silleen trunk, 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 trunk. Ihan niin kuin hirveätä kolinaa. Ja siinä oli vielä sille, että mä en tiennyt, että, että onko tämä nyt rikki vai mikä tässä. Tältäkö nämä inkkarit kuulostaa? Noin 3 milliä paksu prikka oli jätetty tuolta takarenkaa akselista pois, jonka seurauksessa takarengas oli pikkusen vinossa, jonka seurauksena ketjut oli syönyt tuon takahammasrattaa epäkeskoksi, jonka seurauksena ketjut kiristyi ja löystyi tälleen näin, jonka seurauksena se on laittanut vaihelaatikon niin kuin ihan romuksi. Se oli ihan kaikki puslat oli niin kuin pyöri ympäri ja kaikki ihan tämä 3 milli prikan takia. En mä oikeastaan korjannut sitä vaihelaatikkoa, vaan mä vaihoin siihen kokonaan uuden vaihelaatikon, joka on niin kuin sisältää ihan modernia tekniikkaa. Tavallaan en koe, että on entisöijä siinä mielessä, että niin haluaisin palauttaa sen alkuperäisen muodon, että niin mä haluan säilyttää siinä se historia. Ei ole mikään ongelma, että mä käytän modernia tekniikkaa. Se on minun mielestä ihan hyväksyttävää, että niin se tekee siitä luotettavamman, tekee sitä paljon nopeamman, helppokäyttöisemmän, siis kaikin puolin. Se lähtee käyntiin aivan varmasti. Kaikki muut on purettu ja korjattu ja entisöity, paitsi alakerta. Siinä on 2 pyttyä, toinen oli jostain 45 vuodelta ja toinen oli ehkä uudempi, jostain ehkä jopa 50-luvulta. Että niin, tämähän mua niinku häiritsee, en mä voi sietää, että mulla on niinku se näet, ne on eri muotoiset ne pytyt. Löysin sitten eBaystä sopivan pytyn ja päätin, että mä haluan siihen niklauspinnan. Nikkelöintipinta. Pytyt lähetettiin sitten Puolaan. Eli pytyt sitten putkitettiin, uudet putket. Venttiili-istukat jyrsitään tietenkin uuteen muotoon.
Ja sitten tietenkin nikkelöintipinta. Tavallaan kun mä vaihan sen vaihelaatikon, niin sittenhän se niinku periaatteessa oli jo ajokunnossa, mutta niin edelleen musta tuntuu, että okei, että tämmöistäkö se Indian ajaa, kun sä ajat tälleen tärisee, silmistä valuu vesi, kun se on hirveä se tärin. Tavallaan sit kun sulla on kaikki siinä paketissa, sit alkaa kans semmonen todella hankala vaihe, koska sä joudut sen virittää ja säättää kaikki venttiilin välykset, sytytykset, kaasut, varsinkin tämmöiset vanhat kaasuttimet, ne on niinku, jos ne ei ole niinku tikissä, ne ei toimi, sä et saa konetta käyntiin. Sitten voit pikkusen nippeleitä kääntää, niitä ei saa kääntää silleen niinku liian, menee niinku, sä rikot sen. Pitää kääntää just siihen oikeaan kohtaan, että se just tiivistää, yhtä liian tiukka. Nykyajankin tämmöiset matkapyörät, nehän niinku noudattaa tätä niinku muotoilua. Nämähän kaikki muut moottoripyörät on vaan niinku periaatteessa kopioita tästä, huonoja kopioita. Indianille ajaminen, no voisiko nyt sanoa, että niin se on lentämistä kahdella pyörillä. Sehän niinku kulkee kuin juna. Se on niinku, nyt kun se alkaa niinku olemaan niinku balanssissa, eli siellä ei ole niinku tällaisia, niin sehän niinku kulkee, pystyt varmaan ja ilman käsiäkin ihan niinku helposti, että niin se on vaan niinku pysyy tälleen. Ehkä suurin haastehan tässä on tämmönen herrasmieskonfiguraatio, eli niin jalkakytki ja käsivaihteet. Eli sitä ajetaan niinku auto. Se on niinku, joka vaatii silleen totuttelua, että niin jyrkkä vase on todella vaikea tehdä. Et käytännössä pitää heittää vapaalla ja sitten niin kääntää, niin se ei tarvitse, sä voit silloin laskea jalat maahan. Kyllähän se niin kuin tyydyttää. Sitä saa mielihyvää tavallaan, että niin pystyt täyttämään se oma unelma. En mä katunut mitään, että niin, tää on niin kuin hyvä ostos.